Mä oon Henriika ja tässä on Astrid. Nyt mä aiotaan kertoa teille Sarah Crossanin kirjasta Kuun nousu. Kuun nousu on säen romaani, eli kerronta etenee tällaisten lyhyiden säkeiden muodossa. Se tekee tekstistä ilmavaa ja ehkä myös helpomman seurata, koska nämä säkeet ja rivit on tavallista lyhyempiä. Kuun nousu kertoo 17-vuotiaasta Joe-nimisestä pojasta, joka ei ole nähnyt veljeään 10 vuoteen. Syy tähän on todella karu. Joan veli on syytettynä murhasta ja odottaa kuolemantuomiota. Nyt telotuspäivämäärä on päätetty ja Joe päättää viettää viimeiset mahdolliset ajat veljensä kanssa, riippumatta siitä, mitä muut tästä ajattelee, tai onko Ed, eli tämä veli, edes syyllinen vai ei. Mä aion nyt lukea teille pienen pätkän tästä kirjasta. En yleensä tunnusta, että mulla on veli, kerron. Kun tapaan uusia ihmisiä, teeskentelen, ettei Edia ole olemassa, etten joutuisi selittämään. Ja nyt näyttää siltä, että kohta sitä ei ole olemassa. Joten joo, se on pahinta. Tämä kirja siis etenee Joan näkökulmasta, hän on minäkertojana, ja tässä käsitellään todella suuria ja hankalia asioita. Ed kuitenkin vakuuttaa syyttömyyttään, joten nämä veljekset käyttää kaiken mahdollisen ajan laatien erilaisia anomuksia ja vetoomuksia tämän tuomion kumoamiseksi. Onnistuuko he siinä ja pääseekö Ed vapaaksi? Se selviää ainoastaan lukemalla tämän kirjan. Kuun nousu ottaa kantaa kuolemanrangaistukseen ja oikeuslaitoksen toimintaan. Se pohtii sitä, että mitä oikeus oikeastaan on. Voiko kuolema koskaan olla oikeutettu rangaistus? Tämä on herkkä, raaka, surullinen ja todella kauniisti kirjoitettu kirja, joka jää lukijan mieleen kummittelemaan vielä pitkäksi aikaa lukemisen jälkeen. Sarah Crossanin aiempi suomennettu teos Yksi on myöskin säeromaani, ja vaikka se on teemoiltaan ja juoneltaan hyvin erilainen kuin tämä, niin siinä on samanlaista herkkyyttä ja intensiivistä läsnäoloa kuin tässäkin teoksessa. Me Astridin kanssa suositellaan näitä molempia kirjoja niin nuorille kuin aikuisillekin. Ne on todella vaikuttavia teoksia.